kymmenellä, mutta ääntä se pystyy pitämään ja luo tunnelmaa tähän kamppailuun. Ja varmasti Tanska siihen tulla vastaan, mutta ei pysty estämään syöttöä. Ja näin syntyy jälleen Alvesin kautta paineita. Pallo jää sinne vielä 16 alueelle. Alves, hyvä nosto sinne, ei ole paitsiotilanne. IFK pääsee ainakin hetkeksi purkamaan tilanteen. Ei kuitenkaan lopullisesti ainakaan vielä tällä hetkellä. Sitten tulee se sain hetkeksi. Alves tällä hetkellä vasemmalla pääsee keskittämään ihan sinne takatolpalle. Ja IFK. Ja Korhonen laukoo ja hyvin laukookin. Maalivahti pääsee kuitenkin näppeineen väliin. Henrik Moisander aavisti suunnalta sitten keskityksiä. Kulmapotku. Ja Johansson, ei mitään ongelmia. Alves pääsi puskemaan, mutta vaihtaa keskelle ja sitten hänet kampataan Lagerblom. Aika myöhään tulee vihellys. Katsotaan nyt tässä näin. Ja no, tuomittu, mikä tuomittu? Vesalan syöttö ja sitten pääsee Korhonen keskittämään luukulle, mutta hyvin on Henrik Moisander mukana tilanteessa. Näki kuvion ja tiesi reagoida oikealla hetkellä. Se oli hyvin rakennettu tilanne. Olen sisällä vartioimassa. Vastaavasti IFK-pelaajia selvittävät tilanteen. Jurmainen pääsee laukaisupaikkaan ja tällään pallon maaliin. Se tuli hyvään paikkaan IFK:lle. Kulmapotku ei näyttänyt sen kummallisemmalta, mutta Otto-Pekka Jurvainen näyttää, että kun hollille pääsee, niin pystyy tekemään maaleja. Kaksinkamppailutilanteessa ennen vapaapotkun suoritusta. Ja sinne se pallo menee. Kenenkä polvesta se sitten oikein? Onko se Tanski, Jani Tanska, joka on noussut sinne takatolpalle? Ja se menee kyllä siinä tapauksessa IFK:n puolustuksen piikkiin. Pientä söhlimistä siinä kyllä oli. Hän haki kyllä kiistatta hyvin paikkansa ja pääsee sieltä lähietäisyydeltä. Katsotaan, siinä puolustus ei kyllä nyt ollut ihan valppaana. Ja päinen väliin, sitten Lagerblom ja vasemmalla se sai jo vauhdissa. Pääsee siinä vartijastaan ohi, pääsee halmeen ohi. Alves jallittaa siinä seuraavankin pelaajan, ei pääse kuitenkaan syöttämään, yrittää suoraan laukausta. Ja täydet 45 minuuttia pelattiin, eikä yhtään lisäaikaa, vaikka vaihdon juuri ennen toisen puolen alkua. Kuinka hyvillä syötöillä päästään näihin tilanteisiin. Alves täysin vapaana vasemmalla. Rafael kyttää täällä oikealle kentälle tullut. Ääritalo on myöskin siellä maalintekopaikalla, mutta Mika Johansson ainakin toistaiseksi torjuu hyvin, mutta hyvä on Lahden vyörytys. Ihan niin kuin ensimmäisen puolen aikana se sain hyvä syöttö luukulle ja seuraava tilanne on tulossa. Pallo pomppi miehestä toiseen tässä näin. Hyvä Alvesin murtautuminen, hyvä kuti, Johanssonin puolittainen torjunta ja pallo jää vielä pelattavaksi. Se sai pääsee vielä keskittämään siinä Korhosen estelystä huolimatta, mutta siellä luukulla sitten kotijoukkue edes pisteen aikoo tästä pelistä napata. Ja se piste olisi todella tärkeä. Nyt on kuitenkin IFK:n hyökkäysvuoro. Jurvainen ja toinen osuma. Jälleen vasurilla. Jurvainen on kyllä liekeissä tällä hetkellä. Hän oli jo pari minuuttia sitten hakeutumassa hyvään paikkaan. Oli silloin paitsiossa, mutta nyt korvaa sen todella komealla vasurivedolla. Ilman mitään saumaa Moisanderille mihinkään torjuntaan. Sihvola. Näppärä syöttö ja seuraava tilanne on tulossa jälleen Lahden maalille. Ja nyt vyörytys on kova. Joni Korhonen pääsee siihen syöttöön. Tällämään ei kuitenkaan osu ihan puhtaasti palloon. Hyvin tulee luukulle ja pallo on maalissa. Ja onko se tällä kertaa sitten Tuomas Aho? Kyllä. Tuomas Aho. Pallo jää siihen leijailemaan. Yksikään Lahden pelaajista ei ole lähelläkään päästä lakaisemaan palloa pois oman maalinsa lähettyviltä. Ja näin tilanne on 3-1, kun on pelattu 54 minuuttia. Eli aika ahtaaseen paikkaan syötö lähtee. Se jää kuitenkin vielä Lahdelle pelattavaksi. Ja sieltä tulee tilanne ja pallo käy ylähirressä. Ja tästä tilanteesta. Ei, se on Geila, joka pääsee tästä laukomaan. Ja laukoonkin hyvin, mutta Paananen, hyvä siirto vasemmalle.
Ja laukaus lähtee ja Mika Johansson torjuu ja joutuu sitten hyvin ahtaaseen paikkaan. Siirto Aleksi Paanaselle ja sieltä sitten vasenta laitaa yritetään nyt sitten taas löytää syöttöväylä Shalalle. Siinä ei onnistuta ensi yrittämällä. Pallo jää kuitenkin peliin ja Alves pääsee puskemaan läheltä kenenkään vartioimatta. Drilon Shala. Tällä kertaa ei tule tolpalle ja sieltä tulee nyt sitten kavennusmaalia. Se tulee hyvään paikkaan. Oliko se Mika Ääritalo, joka viimeisenä pääsi puskemaan pallon maaliin. Ja niin se kavennus tulee. Niin se kavennus tulee. Kuten juuri ehdin sanoa, niin ennen kuin peli on viimeisen kerran vihelletty poikki, niin se ei ole päättynyt. Ei, kyllä se on sittenkin Alves. Ja minuuttia, niinhän se sääntö nykyisin menee, koska tämän lisäajan puitteissakin voi tulla pelikatko. Ja Lahti vyöryttää nyt kovalla innolla. Ja sieltä tulee sitten Ääritalon kautta tasoitus 3-3. Täysin vapaana ollut Ääritalo pääsee lähietäisyydeltä kenenkään estämättä tuikkaamaan pallon maaliin. Ja nämä hyökkäykset ovat kyllä tulleet nyt lähes järjestään Drilon Shalan kautta. Niin kuin tämäkin hyökkäys, ja jälleen kerran menee kyllä pieni miinus tai aika isokin miinus IFK-puolustukselle, joka ei ole tarpeeksi tarkkana näissä tilanteissa. Syöttö, mutta Tanska on paikalla ja lakaisee pallon pois, ja samalla soi viimeinen vihellys tässä ottelussa.